Heitto pussi matsa jalekkaan. Lahti Liukkonen siellä avaa pistetilinsä toisessa erässä. Tasa on yhteen. Toivotaan ykkösyöttöä. Aaru ja Anssu. Mistä Anssu syötön? Almina Parkkinen, Taru Lahti-Liukkonen. Huikea esitys. Ja tällaisella esityksellä on kyllä turnausvoitto lähellä. Siinä reikki piisa sitten. Kasetti kestää kuin kestääkin. Toisella yrittämällä sinne ja kolmas eräottelun pallo. Taas käpälää tarvitaan. Ja siinä Lehtonen saa pallon ylös ja Teppa siinä vaiheessa vielä hakemaan. Näyttää akseli koukii. Kuka lyö korkeammalta? Avauspiste. Mm-hmm.
4-4. Koukin koukistus lähtee nimittäin aika raivolla. Bästa kunden, några analier finns i denna kinta. Undvik kvinning och följning. Dear customers, there's no green after the water.